Miesten superpesiksi runkosarjan ottelu. Siinä Jumiussi Pimpelin veto täällä siinä kotijoukkueareenalla on päättynyt vierasjoukkueen voittoon jaksoin 0-2. Ensimmäinen jakso 0-2 ja toinen 2-3. Tässä lehdistötilaisuudessa ovat läsnä pelinjohtajat, vieraiden Markku Hylkilä ja kotijoukkueen Jussi Parvi. Aloitetaan Markku sinusta. Peli oli numeroiden valossa tasainen, se oli sitä oikeastaan tilanteidenkin valossa, mutta näytti ehkä hieman siltä, että tänään teillä oli aavistuksen terävämpi ote, joka toki näkyy sitten lopputuloksessakin. Mistä sinun mielestäsi sitten oli peräisin? No minusta tuntuu, että me oltiin kyllä koko pelissä tänään niskan päällä, että lukemat oli toki tiukat ja näin poispäin, mutta että ajattelen näin, että jos olisi pikkusen paremmin kotiutettu, niin tilannemäärät olisi jatkunut ja tai kasvanut, kun tilanteet olisi jatkunut ja niin poispäin, että ei ehkä oltu parhaimmillaan takatilanteessa, mutta kyllähän Rautasen ulkopeli ansiosta, niin meillä oli se peli niin kuin hyppysissä ja sitten kärki pelasi hienosti, oli käytännössä koko ajan tilannetta päällä ja päästiin painamaan, että minusta pelattiin kyllä erittäin hyvin ja niitä asioita, mitä tässä nyt on alkukauden aikana koettu, niin on pystytty tuota peliä viemään eteenpäin, ennen kaikkea ulkopeliä, niin oli semmoinen hieno suoritus koko joukkueelta tänään. Niin, pelien tahti on tässä alussa ollut kiivas ja varmastikaan kovin paljon ei ole ehditty harjoitella, mutta sanoit itsekin, että tuota ulkopeliä saitte tänään toimimaan. Oliko siihen nyt sitten kuitenkin kiinnitetty jotain erityishuomiota? No, me sitä Koskenkorva-pelistä lähtien siitä puhuttu ja työstetty, että ei sitä aina tarvitse harjoitella, että miten pelataan ja vähän ehkä muutettu vastuualueita ja terotettu, että miten me sitä peliä halutaan pelata, tuotu pikkusen eri kuvioon joukkoon ja näin poispäin. Että monen asian summa ja sit sitä kautta niin suorittaminenkin on parantunut. Että mun mielestä Sotkomossa pelattiin jo siellä ekaan jakso erittäin hyvin ulkona lopun ottamatta niitä kahta läpilyöntiä ja tämä oli sitten siihen jatkumoa, että semmoisen niinkö ajattelutyö ja sovittuja asioiden tulosta, niin tämän päivän esitys. No oliko tämä peli nyt juuri sitä sitten, mitä toivot pelien olevan tästä eteenpäin? No toivon juuri näin, että saatiin Pertullekin vähän takasta ja sitten siinä tuli kärjestä erittäin hienoa peliä, mutta ennen kaikkea, että ulkopeli on tuolla tasolla, että vielä me tarvitaan siihen kovuutta ja tylyyttä tuohon yksittäisen juoksun lyömiseen ja sitä pystytään parantamaan, mutta että se antaa ihmeen paljon rauhaa, kun tuo ulkopeli siinä otee ja pystytään sitä pelaamaan hyvin, niin se sisäpeli tuolla ryhmätillä kuitenkin ihan varmasti tulee olemaan riittävää, että voi tässä vaiheessa kautta niin olla erittäin tyytyväinen tämmöiseen peliin, mitä tänään esitetään. Selvä, kiitoksia. Kiitos. Mennään sitten Jussi sinuun. Peli oli tosiaankin tasaista, mutta vähän tuntui siltä, että olit ehkä niin sanotusti askeleen jäljessä. No ekan vuoron jälkeen, joo. Et sehän oli hyvä ulkovuoro ensimmäisessä ja kaveri nollille tai vastustaja nollille. Ja hyvin saatiin mies heti luukulle, mutta sitten itse vähän kuivahdettiin siihen, että sitten vähän niin kuin ilme ei karannut. Se oli niin kuin positiivista. Ilme oli hyvää ja koko ajan niin kuin uskottiin, että täältä tullaan. Mutta se sisäpeli vaan ei pyörinyt millään niin kuin tänään. Että lyöntiratkaisut oli vähän ei aivan niitä, mitä ollaan käyty lävitte. Merkkivirheitä tuli jokunen, niitä nyt ei ollut muista koska viimeksi, niin tätä määrää. Mutta vähän se kertoo siitä, että ei tänään niin onnistuttu siinä, että olisi pää mukana pelissä. Näin siinä nyt kävi sitten. Sisäpelin osalta ulkopelihän oli hyvin hyvää, että siellä oltiin edelleen pallolla hienosti lukevaa, hyvää liikkuvaa ulkopeliä ja vähän tehtiin taas 5-6 paloa vuoroon. Ja tuolla ulkopelillä kuitenkin niin kuin pidettiin vimpeli ettei lyönyt hirveän montaa juoksua, niin siinä mielessä tyytyväinen se ulkopeliin, mutta siellä vähän sattui ja tapahtui tänään asioita, että joitakin juoksuja ei vähän ottamatta, vaikka oli tuloskin ja ei se, pää vaan ei ollut yksinkertaisesti mukana tänään, että se niin kuin huomasi siitä. Että niin, meinasinkin kysyä, että olisiko siinä ollut jonkinlaista pientä ylilataustakin peräti matkassa mukana. En mä tiedä, mistä se olistuu. Kameramäärästä vai mistä, niin. En tiedä. Varmaan, mutta kyllä me näitäkin ollaan käyty lävitse. Välillä tulee tällaisia, ei sillä vaan niinku, tahti on aika tiivis tässä, mutta kyllä me koitetaan valmistautua koko ajan niinku, samalla tapaa ja ei se aina, ja tiukka pelihän tämä oli kuitenkin numeroiden valossa, että erittäin tiukka, kyllä, vaikka niinku, koko ajan sisällä pelattiin semmoista epäpeliä, että se ei pyörinyt yhtään, niinku, ei saatu pyörimään. Että. Mut. Tämä oli tällainen esitys ja ei auta kuin nyt nollata tämä ja sitten onko lauantaina seuraava.
Niin, tahti on todellakin kiivas, ettei tässä paljon ehdi hengähtelemään välillä, vaan se on mentävä seuraavaa peliä kohtaan. Kyllä, näin se on tehtävä. Korvalla sitten taas. Ja sama määrä taitaa olla kameroita paikalla sielläkin, että opetellaan homma. Selvä. Kiitoksia molemmille ja onnea tuleviin koitoksiin. Kiitos.